on päättynyt ja se voitti Suomen Christian Pulli 15.40 kaksoismestari näissä kisoissa. Miesten keihäs päättynyt mestari Taneli Juutinen 71.28, Suomen kaksoisvoiton varmistaa Joni Karvinen 71.26. Naisten 4x400 metriä käynnissä ja Ruotsi on nappannut johtoaseman. Suomi on tällä hetkellä kolmantena. Kovan urakan tehnyt Evelina Määttänen näissä kisoissa. Vie Suomen viestiä ja lähestyy nyt sitten Ruotsia. Ja nähdäkseni Islanti on siirtynyt tässä keulille. Tullaan ensimmäiseen vaihtoon. Ja Islannilla lähtee viestiä viemään maailmanmestari Anita Hindrisdottir. Ja on kyllä vaihdettu näköjään juoksija. Suomen viestiviejänä Mette Paavolainen. Ja tällä hetkellä Suomi kakkosena, Ruotsi kolmantena, Norja neljäntenä, Tanska viidentenä. Tässä järjestyksessä takasuoralle. Ja näin sitten seuraavaan vaihtoa kohti tullaan pääkatsomon edessä. Suomi nousee sieltä pikkuhiljaa. Nouseeko kärki paikalle? Näyttää siltä. Suomen viestiviejänä seuraavaksi Emilia Borivestars. Ja hieman vaihto-ongelmia, mutta onneksi kapula vaihtuu. Suomi on kärjessä. Annetaan saada tykkää. Tyhkiä. Islannilla on todellakin tämä 800 metrin maailmanmestari sitten tuossa ankkuriosuudella. Hänet on vaihdettu siihen alustavan pöytäkirjan mukaan. Ja Suomi edelleenkin keulella 150 metriä vaihtoon matkaa ja ankkuriosuus, jossa aiturimme Oona Hujanen lähtee hetken kuluttua viestiä viemään. Siinä on aika tasoissa vielä. Tiukka on taistelu. Ruotsi nousee Suomen rinnalle. Ruotsilla lähtee ankkuriosuudelle Petti Strandberg ja Oona Hujanen lähtee Suomelta liikkeelle. Ja sitten on tämä hurja 800 metrin tykittäjä, joka tänään on juossut jo yhden matkan voittoon ja eilen yhden matkan. Pistelee oikein kunnolla tätä kärkikaksikkoa kiinni. Takasuoraan mennään. Ruotsi johtaa, Suomi kakkosena, Islanti kolmantena, Norja neljäntenä, Tanska viidentenä. Ja Oona Hujanen tuntee jo hengityksen niskassaan, kun Islannin nainen tulee rinnalle, mutta Hujanenkin on kova taistelija. Joutuu kuitenkin päättämään islantilaisen siihen ovitsensa. Ja tiukkaa taistelua Hujanenkin pistää pykälää lisää, mutta ei auta mikään. Ruotsi ottaa tässä Pohjoismaiden mestaruuden. Islanti nappaa kakkospaikan, Suomi kolmas, Norja neljäs. Sweden Nuri champion.